Perinteinen lähtöolut. Cabin crew landing in 10 minutes. Täältä Berliinistä tuon reissun päällä tässä ja ei voi maisemia valittaa. Joo, tää matkailuohjelmien teko ei sinällään ole meikäläisen mitään ominta alla, mutta tuli nyt kesälomareissu tehty tänne Berliiniin, niin otin nyt kameran mukaan ja katsotaan, löytyykö tätä mitään mielenkiintoista. Ainakin tekniikan museossa olisi tarkoitus tuossa käydä katsoa vähän, mitä mielenkiintoista sieltä löytyy. Jes, katsotaan, mitä se Berliini meille tarjoaa. Joo, täällä ollaan tekniikan museossa nyt. Ja tämän voisi pitää tämmöisenä tilaajamäärä spesiaali videona nyt. Äsken katsoin niin 1471 tilaajia, eli se on nyt sitten se määrä, mikä spesiaali tämä on. Että ei minusta matkailuohjelman tekijää tulisikaan, niin tämmöinen pieni erikoisvideo nyt tältä vähän erilaista maisemista. Mielenkiintoinen paikka tämä kyllä on, että kannattaa käydä, jos Berliinissä pyörii. Niin en ole vielä nähnyt tosiaan kuin vasta ihan ensimmäiset rakennukset. Joo, itse tuosta kanavasta nyt, niin voisi sen verran, mitä vähän niin kuin on tulemassa ainakin. Että tässähän ei ole mitään sen ihmeempiä suunnitelmia itsellä tämän kanavan suhteen. Se vähän niin kuin tuossa oli tämmöinen kokeilu tuossa konnentio yhteydessä, mutta kyllä on aina mukavaa tehdä vähän muistakin aiheesta. Että jatketaan nyt ainakin toistaiseksi vielä ihan näitä videoita. Muutama mopoaiheinen video on tulossa ainakin tuossa ja varmasti konetta jatketaan ja siihen työkaluja. Mutta tuossa syksyllä, mitä nyt itse vähän niin on motivaatio ruveta touhumaan, niin ottaa tuosta 64 Volvo työn alle ja ruveta sitä laittamaan käyttökuntoon ja pientä sipistelyä ehkä. Niin siitä varmaan tulee tuosta syksyllä eteenpäin sitten kanssa semmoista niin kohtuusäännöllisesti tavaraa. No moi. Niin. No niin, tässä on Saksanmaalta päästy jo koti Suomeen. Ja niin, jos näkevi, ettei sinä hirveästi tullut sitten kuvattua. Ainakaan ja selostettua. Niin kuin tuossa mainihinkin, niin ei minusta tule matkailukuvaajia, kun pitää olla rauhallinen paikka, että jaksaa kamera edessä olla. Mutta mukava reissu oli. Vajaa viikko. Aika lämpimät päivät sattui sinne, että hiki kyllä oli. Tässä vielä kesälomaa vähän jäljellä, niin ajattelin tästä hallin pihasta nyt kerätä marjoja, kun on niin helekkarin paljon tässä. Aivan punaisena koko rinne ja ympäri tontti. Ei tämän parempaa keräspaikkaa ole, kun suori selisapi ottaa ja varjo on tässä. Ja äkkiä osankko ainakin puolilla. Kyllä siellä tuli Saksassa kuitenkin kuvattu siellä tekniikan museossa ja vähän muutakin siellä, että niin minä laitan tähän samalla kun höpöttelen, niin vähän pätkiä sieltä. Aika lähellä keskusta meillä oli hotelli, mutta on siinä kuitenkin äkkiä ne välimatkat 10 kilometriä, jos ei enemmänkin. Sen verran iso kaupunki, niin julkisilla on tosi helppo liikkua siellä. Otettiin aina tuommoinen vuorokauden lippu, niin sillä saa ajella niin paljon kuin haluan olla. Metrot ja bussit ja ratikat ja kaikki nämä lähijunat. 9,90 maksoi se päivän lippu, niin ei sinällään paha. Olut oli edullista ja sitä sai joka paikasta ja oli kyllä maukkata oluta. Sen puolesta kyllä viihtyi. Joka päivä meillä oli jotta kahtomista sillä, että emme ole vaan paikallaan oltu. Käytti muun muassa tuolla luonnontieteellisessä museossa. Siitä ei tullut hirveästi kuvattu. Siellä oli dinosauruksen luurankoja ja
täytettyjä ja veistettyjä eläimiä. Ja se oli tosi iso semmoinen huone, missä oli niin kuin näitä erilaisia kaloja sun muita niin kuin säilytty semmoisiin vesipurkkeihin. Tai ei se vettä ollut mitään, eli ainetta onkaan se semmoinen kellertävä aine. Niin se oli aika vaikuttava tila, kun se oli niin saakeli isoja niitä purkkeja. Oli siellä ihan jumalattoman paljon. Sinne ei päässyt, niin kuin, sitä pystyi kiertämään sinne keskelle. Ei tietysti päässyt, se oli valvottu tila. Mutta tosiaan siellä tekniikan museossa kävin itse pyörimässä silloin. Itsekseni sai rauhassa pööppölle. Siellä oli tosissaan semmoinen niin kuin isot hangarit, junia. Vanha ratapiha varmaan siinä oli se pyörivä alusta, millä ne junat sopi sinne parkkeihin ja oli sisällä oli täynnä eri aikakauden junia ja vaunuja. Ne oli kyllä aikamoisia möykkyjä ne isot veturit, isoja pyöriä. Niin kuin se vanhassa on isot pyörät ollut verrattuna uudempi. Siinä pääsi yhden allekin pääsi vähän kahtomaan, mitä siellä on. Se oli ihan mielenkiintoinen. Lehti jousilla oli tehty jousitus siinä. Kameran tekniikasta ja kehityksestä oli kanssa isot tilat siellä. Ne vähän kamerat kehittynyt kyllä pienempään suuntaan. Se mikä oli kanssa hienoa, siellä oli niin kuin tämmöisiä niin kuin 3D-valokuvia. Eli se on niin kuin kaksi kameraa ollut vierekkäin ja sitten siitä on otettu kuva ja sitten se piti katsoa semmoisen niin kuin molemmille silmille vähän niin kuin oma linssi ja vähän niin kuin kiikarissa olisi kahtunut, niin se kyllä näkyy niin kuin 3D-nä se tallennettu kuva, niin se oli kyllä ihan siisti. Että sitten oli venneitä jonkun verran, nyt suomalainenkin tai Suomen lippu oli siinä puuvennessä. Oli ja sitten oli lentokoneita kanssa, oli siellä yläkerrassa aika paljon erilaisia. Vähän noita toisen maailmansodankin aikaisia laitteita. Ne oli alas ammuttu kone muun muassa. Ja sitten tuo mikä oli jännä, yllätti se V2-raketti, mitä ensimmäisiä ohjuksia. Niin siinä oli tavallaan se suihkumoottori. Ja en tiedä, oliko se polttonesäiliö vai joku muu, niin saakeli iso pelkästään se mömpeli. Se oli ihan saakeli iso se raketti kyllä. Huhhuh, täällä on marja. Vai mitä laki? Enää tiputa niitä mun marjoja. Nää tullaan vetämään puskista aina suoraan maahan. Sitten käytiin tuolla katsomassa myös tämmönen Jurassic World-näyttely. Perustuu siihen elokuvasarjaan. Sarja, niin aika lailla lapsille suunnattuhan se oli, mutta ihan hauska sinällä oli. Sitä muutama tehty ihan siististi, mutta osallistin taas vähän kökölle, että ei päässyt ihan niin fiiliksi. Berliinin muuri pitihän se käydä kaahtumassa, kun oltiin siellä. Ensin katsottiin, että on kyllä, että tääkö se on se muuri, kun oltiin siellä joen puolella, niin se oli niin kuin pelkästään valkoinen. Sitten eikö siinä pitänyt olla vaikka minkälaisia maallauksia, mistä ihmiset ottaa kuvat, en tällä kettä. Onko tässä oikein muuri vai joku tietty, mutta oltiin tosiaan väärällä puolella. Ja toisella puolella sitten siellä oli niitä täynnä maallauksia ja muita, että ja paljon porukkaa kahtomassa niitä. Kanavasta höpistän nyt vielä lisää, mitä nyt siellä vähän aloitin. Eli sitä 164 Volvoa olisi tarkoitus aloittaa. Tehdä se, niin kuin, jos saisi ensi kesäksi niin kuin ajokuntoon. Sehän on minulla omistuksessa ollut jo 7 vuotta. Ja viimeisen kerran se on ollut liikenteessä 90-luvulla. Ja se on silloin maalattu ja tehty moottoriremontti, mutta se on jäänyt siitä melkein suoraan seisomaan. Ei mahdoton tehtävä pitäisi olla. Pohja tietysti muutama ruostereikä sillä on. Käydään ne tuossa ja jarrut tietysti tähän uudet. Ja sitten me ostin ilmajouset. Mä aina haaveillut aaltosta, missä on ilmajouset, niin me ei tee nyt siihen ne. Siihen ne ilmajouset, niin
saapi sen mielensä päältä, kun se on ollut jostain syystä aina nuoresta pojasta asti semmoinen cool juttu, mutta ei ole tullut aikaiseksi mihinkä tehty. Sattui semmoinen hyvä toridiili tuossa, niin mulla on jouset jo valmiina ja kompurat sun muut siihen. Sitten tässä kameran kohdalla se nyt ei tähän näy, mutta siihen olisi tarkoitus tehdä semmoinen varmaan joku 3x6-metrinen niin kuin peltihalli, semmoinen kevyt rakenteinen. Että puiset kehät ja sitten seinät ja katto, niin peltti, noita vanhoja peltiä. Olen pitkään miettinyt tuota merikonttia, ei nyt raske semmoista osta, niin me rakennan semmoisen pienen säilytystilan, kun alkaa näitä metalliromuja ja työkaluja ja muuta tässä pihalla jo niin paljon, niin ei ole enää siistin näköinen ja saisi vähän niin kuin sääsuojan. Niin siitä ainakin on tarkoitus tehdä video. Konettakin on pikkuhiljaa tässä edistänyt sitten viime näkemän. Lähinnä maalannut vähän noita osia, mitä jäi vielä laittamatta ja kaikkea pikkuosia ruuvallut kiinni, mitkä tekee sen käyttämisestä miellyttävämpän. Se yksi öljyvuoto siinä on, se pitää tuota paikata tässä ennen talvevilja. Ja mopoista varmaan tulee tuossa talven aikana kanssa joku video. On se yksi uusi tunturiprojekti tuolla, mihin vähän osia haalinut. Ja sitten tuo omastakin moposta niin alkaa nuo laakerit kulumaan jo. Ja se pitää sellaista ihme ääntä, niin tämä varmaan avata se kone tuossa talvella. Ja katso, jos laittaisi uudet kampiakselin laakerit, jos ei koko kiertokankkeja kampiakseliin vaihe siihen. Ja sitten toinen, mikä siihen pitäisi tehdä, niin siinä ei tällä hetkellä ole puristuksia, kun me laitoin sen paksumman sylinterin alatiivisteen siihen, koska se pakoaukko ei muuten aukke kokonaan. Niin pitäisi sitä laittaa tuohon sorvin, se sorvin laittaa tuo sylinteri kiinni ja vähän ottaa tavaraa pois ylälaajasta, että sopii puristukset takaisin. Ja ehkä teen semmoisen yhden sylinterin kannen muokkan, että saisi siihen semmoisen kunnon palotilan ja paljon alueen tehty. Että vähän aina piristä, kun on mahdollisuus. Olen sillä tänä kesänä ajellut jo reilu 1000 kilometriä, että toukokuussa laitoin autoseisontta ja mopolla on ajellut aina nämä omat ajot, mitä tässä on niin kuin töissä sun muuta tarvinnut käydä. Ja sorvista puheen ollen, että siitäkin tulee video, päivitysvideo jossain vaiheessa. Siinä on pari juttu, mitä me siihen ajattelin tehdä. Tulee siitä kanssa jossakin vaiheessa. Tää vielä muutamat osat hommata siihen ja sitten talvella varmaan sitäkin tehdään. Että joo, kivasti näitä tilaajia jo on se. Nyt on jo vähän enemmän kuin mitä tuossa aikaisemmin mainin. Taisi olla vajaa 1480. 1500 lähenneet. Periaatteessa olisi voinut siihen se spesiaali jättää, mutta tässä nyt tuli tämmöinen epämääräinen luku. Jos on näitä, miksikä niitä nyt sanottaa, niitä numerohulluja, että kaikista tasaluvuista sopi kiksejä, niin nyt saavat kyllä kärsi, että nyt on tämmöinen erikoisluku. Mutta kiitos kaikille tilaajille ja katsojille, ja jos et ole vielä tilannut, niin tilaa ihmeessä, jos aiheet kiinnostan. Ei jää sitten videot huomaamatta silloin, sitten kun ne tullaan. Tai kun hyvää kesän jatkoa kaikille ja kahdella ensi kerralla. Moro!